Kello 18.00. Ja alkaa Vapiksen sanainta nukkumisilta. Ollaan tervetulleet tähän juhlahetkeen. Miten niin juhlahetkeen? Se on aina juhlahetki kuin Jeesuksen kanssa. Ja isommitta Jorina, että me lähdetään ruveta laulamaan lauluja Jeesuksesta kirjasta 198. Jos meille tulee joku ja osoittaa sormella ja sanoo, että sinä olet, niin tämän illan teema voisi olla siinä, että mikä sinä olet. Sinä olet. Tämä laulu on omistettu Jeesukselle, sinä olet kuninkaamme. Ja Jumala sanoo meistäkin jotakin, että sinä olet. Mutta mikä sinä ja minä olemme tai mikä me luulemme olevat, niin se on sitten hirveän paljon eri juttu, mitä me todellisuudessa ollaan tai sitten ei olla. Mä aloitan tuosta 98 ja aina korottanut ja näkee aivokset jääneet. Jeesuksen nimessä on valtava voima, muuttava voima, parantava voima. Kiitos, että siunat laulut, siunat sanasi. Ja siellä netin ääressä, siuna heitäkin siellä. Anna heidän tuntea sinun rakkautesi, lämpösi, huolenpito. Sinä näet jokaisen, joka siellä on, joka tänäkin iltana. Herra, tuomme kaikille eksyneet lampaat, sinun omasi. Kerran ollut sillä lammastaarassa, niin kuin Jeesuskin heitti 99 ja otti
Hän rakasti, hän kantosi Herrasta. Kiitos siitä, että säkin tänä päivänä niitä jokaista, joka on lähtenyt se omille teille. Niin kiitos siitä, että sinä rakastat heitä. Sinä kutsut nimeltä lapseni, tule takaisin. Kiitos Jeesus siitä, että saamme tänä niitä heittää alusta loppuun asti. Rakkaan poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä sinun käsi. Jeesuksen nimessä, aamen. Laulettaisiko tuo 193? Siitä, että saamme olla sinun omia. Saamme olla sinun ystäviä, veljiä ja sisaria. Kiitos rakkaudestasi ja huolenpidostasi tähän saakka. Ole ylistetty sinä, taivaan Jumala, kolmiyhteinen, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Isä, kiitos siitä, että me olemme sinun omia, sinun tekoasi. Saamme heittäytyä tänä iltana sinun jalkojesi juureen ja pyytää, että puhuisit meille ja kuulisit meidän puheemme. Saisimme olla kanssasi tässä hetkessä levähden, kuunnellen ja siunaten ja toisiamme rakastaen. Myöskin kaikkia niitä, jotka nyt yhdessä ovat, Herra. Sinä näet heidät jokaisen siellä ja tiedät heidän elämänsä, niin kuin täällä meidänkin. Kiitos, elävä Jumala. Me emme mitään muuta tarvitse kuin elävän Jumalan voimaa. Kiitos Golgatan veren voimasta, joka on uudesti luova voima. Ja Jeesuksen nimi on kaikkien yli. Halleluja, sinä Jeesus rakastit sen. Sinä pelastit koko maailman, kun se vaan ottaa sinut vastaan. Herra, kiitos siitä, että olet meidän sydämemme muuttanut. Olet meidät ottanut omaksesi ja saamme ylistää ja palvoa sinua tänä iltana. Odottaa sinun tulemistasi ja vahvistua siinä uskossa, jonka meille olet lahjoittanut. Ole ylistetty sinä, taivaan Jumala, ole ylistetty sinä, tämän kaiken ihanan kesän luoja. Kiitos siitä, että saamme kerran tulla kokonaan aivan vielä voimallisempaan kesään, jossa ei ole mitään murhetta, ei mitään parkua, ei itkua, ei kipua, ei syntiä eikä kiusaajaa. Halleluja. Kiitos vapaudesta, minkä olet meille parannut ja jo antanut tässäkin ajassa. Kiitos, että saamme olla sinun omiasi. Ylistyspalvonta sinulle, rakas Jeesus. Kiitos Pyhästä Hengestä, puolustajasta, joka tänä iltana on meidän
apunamme tässäkin hetkessä, jokaisen sydämessä, joka ottaa hänet vastaan. Ottakaa Pyhä Henki, ottakaa minut vastaan. Ottakaa, juokaa ja syökää tänä iltana. Ottakaa omastani, minä teille jaan. Taivaallisista minä teille annan. Halleluja, meresi ja komassel. Jeesuksen nimessä olkoot kaikki puheet, puhujat ja nämä kaikki sinun voiteussasi, Jumala. Kiitos, mitä teet. Aamen. 182. Synni kurmeusta vastaan, voi
vastaan rauhan julistaa, rauhan julistaa. Ristin luona kiusa tulla, paras paikka se sinun puolipäätä on pois. Se on kyllä. No nyt on hyvä. Joo. Siinä on monenlaisia paikkoja, missä ihminen luulee, että se on hyvä olla. Kyllä minäkin joskus aikoinaan luulin, että minulla on hyvä olla paikassa jos toisessa, mutta sitten minä aina huomasin, että ei sillä ihan niin hyvä ollut ollakaan kuin pidemmän aikaa oli. Mutta tuo on tuo ristin luona kiusatulla, langenneella vaivatulla, eli tarkoittaa ihmislasta, niin siellä on ollut ihan hyvä olla nämä viimeiset vuosikymmenet. Elikkä paljonko tästä nyt tullut vuodesta 90 lähtien? Onhan tässä nyt joku vuosi, mutta en enää sillä voi kerskata. Minä olen kuitenkin päivän lapsi. Joka aamu silmäni aukasin ja illalla suljen ne vain ainoastaan siksi, että Jumala on ollut armoinen. Ja välillä on kiitollinen ja välillä unohan olla kiitollinen, mutta siitä lähden. Jumala on pitänyt huolta ja mulla on ollut ihan hyvä olla siinä kuitenkin, että Jumala on pitänyt huolta. Tuommoinen niin kuin Jumalan sanan antama tarkoitus meidän elämässämme voi vaikuttaa niin kuin monin eri alueisiin, niin kuin elämän alueisiin. Muun muassa Jumala ensimmäisille ihmisille sanoo, että lisääntykää. Sitten sanoo, että täyttäkää maa. He olivat Jumalan tahdosta täällä, koska Jumala oli heidän valmista. Me ollaan myöskin Jumalan tahdosta täällä, vaikka ei me aina koeta siltä, että oliko tämä nyt Jumalan tarkoitus. Ihan varmasti, että minä olen täällä. Kun tuntuu, että minä olen tämmöinen vain. Ja sitten huomaa, että sitä ei kelepo oikein sinne eikä tänne. Ja jonnekin pyytää, että lähettäänkö, niin ei ole lähtiöitä. Ja sitten huomaa, että kahden illan päästä ollaan niin sitten menossa eri porukalla. Ja se tuntuu, että mitä takia minä olen vain tämmöinen. Mutta ei se mitään, kyllä minusta on mukava käydä kuohuja kuvailemassa yksinäni. Kun taivaan isä on aina minun kanssa. Hän ei koskaan sano sulle eikä mulle, että sinä olet vain ihminen. Ja Raamattu opettaa, että me on uudesti synnytty Jumalan perheeseen uskon tulemisen kautta. Sillä, että meissä on tapahtunut jotakin muutosta. Ja uskotko sen, että jotkut sanovat, että me on tehty lapsia, koska lapsia ei voi tehdä, ne annetaan. Varmasti jos minun kohdalla olisi voinut lapsen tehdä, niin olisin luultavasti ollut ihan erilainen lapsi. Ainakin ympäristö olisi muokannut minut ihan ehto, mutta kuule, sen pitäisi olla tuommoinen ja nyt sen pitäisi olla semmoinen. Ja jonkun olisi pitänyt olla tyttö ja jonkun olisi pitänyt olla poika ja jonkun sitten ei kumppaakaan. Lapset annettaan, ne on aina Jumalan lahja. Siispä minun elämäni ja sinun elämä on Jumalan tarkasti tahtoma ja tarkoittama tässä maailmassa. Jumala on just tehnyt semmoisen tarkan suunnitelman, sanotteko 1 miljardi vuotta sitten, että Pirjo on syntynyt
Se on elänyt tietyn elämän, raskaat ja helpot elämänvaiheet, ja tänä iltana se istuu töröttää vapiksi etupenkissä ja kiittelee siitä, että minä olen olemassa. Jumalan tahdosta, Jumalan tahtomana, Jumalan tarkoittamana. Ja Jumala on tarkoittanut elämään yksilöihmisenä. Minä olen yksilö, minä olen itse asiassa kokonaisuus. Mutta sitten kun mennään naimissiin, Raamattu sanoi, että 2009 lihaksi, ja kyllä minä olen huomannut, että jossakin päin niin penskoja ainakin vilissyt, että se on sitä yhtä lippaa kapa. Leikki leikkinä. Mutta ihan oikeasti Jumala sanoi, että näin täytyy tapahtua. Ja sinä ja minä, me eletään ihan varmasti aina yksilöinä Jumalan eessä. Jotkut on sanonut, että kun isä haettiin, että isän ja äiti tuli uskoon, niin kyllä minä sinne sivussa, sinne selän takana taivaassa, ja minä en mene, vaikka Raamattu sanoo, että usko Herran Jeesukseen, niin sinä pelastut ja sinun perhekuntasi. Se ei tarkoita sitä, että sillä perässä tuli joku liuta sitten kääntymättömiä ja kohta pontikka tästä taivaan päällä. Se ei sitä tarkoita, vaan jokainen henkilökohtaisena yksilönä Jumalan eessä tekee ratkaisun, että haluanko minä sitten mennä sinne kirkkauteen vai menkö minä sinne hiilielapioon, mutta sille ne yhtä huvita hiilielapia, kun jotkut nauraa, siellä saattaa muutenkin olla liian kuuma. Mutta me eletään yksilöinä ja Jumala osoittaa sen sanassaan ihan selkeästi, että Jumala valmisti sinut ja minut, hän tunsi meidät jo sitä ennen. Luetaan Jeremian kirjan ensimmäinen luku ja 5. jae. Jo ennen kuin minä valmistin sinun äidin kohdussa. Ajattele kauan aikaa ennen kuin olit syntynyt tai saanut alakusi. Olit Jumalan tarkoittama yksilö siellä. Ja tiettyä tarkoitusta varten. Jo ennen kuin minä valmistin, siis Jumala valmisti sinun äidin kohdussa. Minä tunsin sinut. Kyllä vähän hurilla tomahtuu. Jumala kahteli 100 vuotta sitten tätä tilannetta, kun Markku, mä tunnen sut. Miltä se tuntuu? Minä haluan tehdä tiettäväksi ja silläkin osoittaa, että Jumala on täysin rajaton ja ääretön. Ja ennen kuin sinä äidistä synnyit, minä sinut pyhitin. Minä asetin sinut kansojen profeetaksi. Mutta minä sanoin, mut kun mä olen voi Herra, Herra, katso, minä en kykene puhumaan, sillä minä olen nuori. Niin minäkin joskus aikoinaan sanon. Älä sano, minä olen nuori, vaan mene kunne minä ikinä sinut lähetän. Ja puhu kaikki, mitä minä käsken sinun puhua. Älä pelkää heitä, sillä minä olen sinun kanssasi ja pelastan sinut. Herra ojensi kätensä ja kosketti minun suuteni ja Herra sanoi minulle, katso, minä panen sanani sinun suuhusi ja minä asetan sinut tänä päivänä yli kansojen valtakuntien repimään maasta ja hajoittamaan, hävittämään ja kukistamaan, rakentamaan ja istuttamaan. Ja minulle tuli tämä Herran sana, mitä sinä näet Jeremia? Minä vastasin, minä näen mantelipuun oksan. Herra sanoi minulle, sinä olet nähnyt oikein, sillä minä valvon sanani toteuttaakseni sen. Ja sitten Herra puhuu taas eteenpäin siitä. Mutta Jumala valmisti yksilönä Jeremia, sinut ja minut aivan tiettyä tarkoitusta varten. Jos minua ei olisi ollut, niin ei olisi 4 lasta tämän maan päällä, eikä olisi niitä 8 lastenlasta tämän maan päällä. Siltä osalta tämä juttu olisi tyhjä, ja kuka täyttäisi heidän paikkansa? Ja kun me eletään nyt tässä ja on saatu kokea Jumalan läsnäolo ja otettu Jeesuskin elämään, niin Jumalani on tullut voimakseni. Ja Jumala on valmistanut jo meidät äidin kohdussa ja paljon ennen sitä tuntenut meidät. Hän tasan tarkkaan tiesi, montako hiusta mun mukissa on tähän vaikka puhista. Niin, mutta tämmöinen asia, että me ei kamppailla luvasta elää täällä. Meillä on minkäännäköistä kamppailua ketään ihmistä vastaan. Meillä on lupa elää täällä. Meillä on lupa olla, kun Jumala salli sen meille jo paljon ennen kuin me synnyttiin. Että minulla on tila maan päälle. Mutta myöskin Jeesus sanoi, että minä menen valmistamaan tilaa taivaan kotiin. Mulla ja sulla on myöskin siellä paikka. Ja kukka ei tule kyynärtää takti tuota määhän muukka. Mikäs minä koen olevani aidosti?
Minä tiedän, jotkut kokee olevansa hyljättyjä, jotkut niin ei paljon rakastettuja, jotkut tuntee olevansa rakastettuja, jotkut enemmän rakastettuja. Mikä on minun identiteettini, mikä minä koen olevani? Silloin monta kertaa suuri ero, mitä minä koen tai mitä Jumala tarkoitti. Minä luin tuossa alussa, mitä Jumala meidän kohdalle tarkoitti. Minä valmistin sinut yksilönä tarkoitustani varten. Mutta tämä, että mitä minä koen olevani ja mitä Jumala tarkoitti, nämä pitäisi olla sopusoinnussa, niin käsitys itsestä on sama kuin mitä Jumala tarkoitti. Se on termi identiteetti. Jumala tarkoitti, että minä olen rakastettu, Jumala on luonut minut, minä olen Jumalan tarkoitusta varten, minä olen Jumalan jakamattoman rakkauden ja armon kohde, minä olen sellainen henkilö. Se on minun terve identiteetti, ja kun se on, niin minun ei tarvitse taistella, että kuulunko minä johon, että hyväksyykö minut joku tai eikö minun hyväksy joku. Minä tiedän, että Jumala hyväksyy. Ja kun Jumala on puolella, niin kuka voi olla minua vastaan? Olkoon joku, jos on, mutta tyhjään näppiin ja nuori. Jumalan tarkoitus on meissä terve identiteetti, eli me tiedetään, että mikä minä olen. Terve henkilö, jota ei ole vielä tutkittu tarpeeksi. Terve on sellainen henkilö, jota ei ole vielä tutkittu tarpeeksi, uskotko? Minä olen monta kertaa törmännyt semmoisiin tilanteisiin, monta kertaa, minä olen monta ja monta kertaa, kun joku saapi lääkärin kirjan. Sitten oli älyttömän sairas. Oletko huomannut? Mutta lääkärin kirja ei tee meistä sairaita, vaan osoittaa sen, että olen kipeä. Jotkut ehkä saattaa ruveta luulemaan, että nyt mä oon sairas. Ja Jumalan sana samalla tavalla, kun me katsotaan, että jossakin kohti Jumala sanoo niille ihmisille, jotka ovat hyljänneet hänet, että nyt sinun identiteettisi on mennyt, ja nyt sinusta ei jää mihinkään, ja sinä olet nyt semmoinen ja tämmöinen, niin he löytää sitten Raamatusta semmoisia kohti, millä he vakuuttaa itselleen, että minä olen Jumalan hylkäämä. Minä en kelepaa siihen, enkä minä myöskään kelepaa ihmisten kansan hylky ja ihmisten pilikka. Mutta Jumala sanoo näin Jeremia 2 ja 21. Minä olin istuttanut sinut taloksi viiniköynnyksiksi puhtaimmasta siemenestä. Kuinka olet muuttunut minulle vieraan viinipuun viiniköynnyksiksi? Ajattelepa, jos sinä ja minä me käymme kylmässä männyn siemenneen. Ja se kasvaa nokossa. Ei tunnu hyvältä. Jumala ihmettelee tätä, että miten ihmisen identiteetti on muuttunut. Ja sitten Jumala vielä jatkaa. Vaikka pesisit itsesi saippualla, käyttäisit paljon lipeätä saastaiseksi, jää sittenkin sinun syntisi minun edessäni, sanoi Herra. Kuinka saatat sanoa, en ole saastuttanut itseäni. Jos ihminen on pikkusen horjahtanut siitä kaikalta tietä, niin sitten myöskin alkaa se tietoisuus siitä, mikä minä olen, miksikä Jumala tarkoitti minut, niin meidän identiteetti sairastuu. Eli se voisi olla sitä, että Jumalan tarkoitus minusta ja se, mitä minä koen, ovat hirveän kaukana toisistaan. Ja se tekee meistä sitten sairaan, mutta kun me ruvetaan Raamatusta, minä olin istuttanut ja kasvoit muuksi, niin se on korjattavissa, että minä kasvan jälleen siksi, miksi Jumala tarkoitti. Halleluja. Ja prosessi alkaa siitä, kun luetaan Johannes 1 ja 40, siis Johanneksen evankeliumi. Se on nyt älyttömän sitkas ja hidas prosessi, kun me kasvetaan Jumalan kaltaisuutta ja siihen, miksi Jumala oli meiltä suunnitellut heti ensi alkaa. Ehkä Johannes evankeliumi ja sieltä 40 jakkeesta. Tässä kerrotaan, mistä alkaa se prosessi, että miksikä, tai sinä olet ja miksi sinä olet tuleva. Tällainen ajatus löytyy tästä aika siirrestä.
Andreas Simon Pietarin veli oli toinen niistä kahdesta, jotka olivat kuulleet, mitä Johannes sanoi ja seuranneet Jeesusta. Hän tapasi ensin veljensä Simonin ja sanoi hänelle, me olemme löytäneet Messian, se on käännettynä Kristus. Ja hän vei hänet Jeesuksen tykö. Jeesus kiinnitti katsensa hänen ja sanoi, sinä olet Simon, Johanneksen poika. Niin, Jumala tuli meidän tykö. Kun oli mennyt se identiteetti rikki. Eli Jumalan tarkoitus ja sitä, mitä me koettiin olevan, olivat kaukaa toisistaan. Jeesus tullut Simonin luo, sanoo, sinä olet Johanneksen poika. Ja sitten sanoo, mikä sinusta on tuleva. Nimesi on oleva Keefas, joka on käännettynä Pietari. Yhtäkkiä semmoinen, en mä oikein mitään poika, onkin Pietari, valtava apostoli, kerta kaikki. Seuraavana päivänä Jeesus tahtoi lähteä Galileen ja tapasi Filippuksen ja sanoi hänelle, seuraa minua. Filippus oli Beetsaidan, Andrean ja Pietarin kaupungista. Filippus tapasi Natanaelin ja sanoi hänelle, me olemme löytäneet sen, josta Mooses, laissa ja profeetat ovat kirjoittaneet Jeesuksen, Joosefin ja Nasaretista. Mutta Natanael sanoi hänelle, poika Nasaretista tulee mitään hyvää. Filippus sanoi hänelle, tule ja katso. Eli tämmöisiä liikkeelle lähteviä muutoksia tapahtui ihmisessä. Ja mikä oli Natanaelkin ennen? Hirveä epäili ja se ei uskonut itseänsä, kun tätä luetta nimittäin. Niin Jeesus näkee Natanaelin tulevan, kato huomaatko. Hän tunsi hänet jo ennen kuin sinä synnyit, minä tiesin. Jeesus näki Natanaelin tulevan tykönsä ja sanoi hänelle, katso oikea Israelin, jossa ei vilkkiä ole. Natanael sanoi hänelle, mistä minun tunne? Eipä ollut poikallinen vanhaa testamenttia. Jumala tiesi, että tuo ukko tarvitsi identiteetin korjaus, että hän alkaa ymmärtää ja arvostaa itsensä. Ennen kuin Filippus kutsui, sinä olit viikunapuun alla, näin minä sinut. Natanael vastasi sanoi hänelle, rabbi, sinä olet Jumalan poika, sinä olet Israelin kuningas. Ja kun ajatellaan, semmoinen ennalta tieto tietää ennen tapahtumaa, se on uskon vahvistus, tuollekin isännelle oli ja hänellä alkoi niin kuin pikkuhiljaa kuva itsestään, kuva Jumalasta lähestyä toisiinsa, se miksi Jumala oli häntä tarkoittanut. Ei vain joksikin vastaa väittäjäksi, joka aina länkesi vastaa. Tästä alkaa prosessi, kun Jeesus sanoi, sinä olet ja sinä sitten olet oleva jotakin muuta. Jos minulle joku olisi joskus 15-vuotiaana sanonut, että sinä olet joskus oleva papiksi evankeliumin julistaja, minä sanoin, että äläkä huuru mitä puhuu, minä tahan ei ole mopolla. Niin, mennään eteenpäin Markuksen evankeliumin 4. Se on älyttömän mukava rentouttava, kun Raamattu osoittaa, mikä minä ihan oikeasti olen Jumalan silmissä. Ja sitten kertoo myöskin, mitä minä voin olla ihmisten silmissä, mutta minun ei ole pakko, koska minulla on tilaa elää ja olla tässä maailmassa. Ei minun ole pakko hyväksyä, jos joku tulee ja väittää jotain kuin toista, mitä Raamattu sanoo. Markus 14, 27, sinä eteenpäin luetta vähän sen taas. Jeesus sanoi heille, kaikki te loukkaannutte, sillä kirjoitettu on, minä lyön paimenta ja lampat hajoitetaan. Eli Pietarissa oli menossa tämä muutosprosessi, mutta se oli hyvin vaikeassa vaiheessa. Pietari sanoi hänelle, vaikka kaikki loukkaantuisivat, en minä kuitenkaan. Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanoin sinulle tänä yönä, ennen kuin kukko kahdesti laulaa, sinä kolmesti minut tiedät. Eli Jeesus tiesi, että Pietarissa on vieläkin semmoinen osa-alue, mitä pitää korjata, ja hän luuli tietävänsä. Hän luuli olevansa vahva, vaikka hän olikin heikko ihminen. Ja niinpä Pietari vakuuttaa lujemmin, että vaikka ne pitäisi kuolla, vaikka ihailtava on semmoinen ajatus siinä suuren porukan keskellä, vaikka minä pitäisi kuolla, niin kerta kaikkiaan mä en kuole. Hän varmasti unohti sen, että hän on yksilö ihminen, niin kuin kaikki muutkin. Mutta hän pullisteli vähän, että mä olen vähän uskovaisempi, että en mä. Hänen identiteettinsä oli hieman epäterve todennäköisesti. Jumala tiesi kuitenkin. Ja niinpä Pietari näyttelee
kova jätkä, mutta hän vakuutti vielä yleensä, vaikka minun pitäisi kuolla sinun kanssasi, en sittenkään minua kiellä, eikö sinua kiellä. Ja samoin sanovat kaikki muutkin. Mutta mitenkä sitten kävi tämä kova jätkä kuitenkin sitten kielsi Jeesuksen 66. Nyt kun Pietari oli alhaalla, eli Jeesus oli siellä sitten tuomittavana, Pietari oli alhaalla esipihassa, tuli sinne muuan ylimmäisen papin palvelijoita. Nähdessään Pietari lämmittelevän, hän katsoi hänen ja sanoi, sinäkin olit Nasaretilaisen tuon Jeesuksen kanssa. Mutta hän kielsi sanoen, en tiedä enkä käsitä mitä sanot. Ja hän meni ulos pihalle ja kukko laulaa. Ja siellä sitten kysytään taas, että sinäkin olet yksi niistä, mutta hän kiertää uudestaan. Ja vähän sen jälkeen vielä tullut jotkut sanoo Pietarille, sinä olit yksi niistä, olethan galilealainenkin. Mutta sitten se rupeaa kirroilemaan ja sanoo, että en tunne sitä miestä, josta puhutte. Samassa kukko laulaa. Ja Pietari huomaa, että hänen itsetietämyksensä, hänen identiteettinsä, kaikki on vieläkin niin kuin keskeperäistä. Ja kun Jumala koetteli tätä heikkoa ihmistä, että se tulisi vahvaksi, niin piru tulee ja koettelee, että me tuhoutuisimme. Kun Jumala salli tämmöisen koetuksen Pietarille, niin uskotko, että Pietarista tuli paljon vahvempi? Häntä ei olisi pää alaspäin naulittu ristille, ellei hän olisi ollut vahva Jumalassa. Ellei hän olisi tietänyt, Jumala teki minut tiettyä tarkoitusta varten. Jumala salli kaikki, että minä kestäisin kaiken. Niin Pietari kielsi. Katsottako, minä panon vielä 16 ja 7 tuohon Markuksen evankeliumiin. Niin tässä sitten aika jännästi Markuksen evankeliumissa sanotaan, Jeesus sanoo, mutta menkää, sanokaa hänen opetuslapsillensa. Nuo enkelit sanoo. Opetuslapsillensa ja Pietarille. Hän menee teidän edellinen Galileaan. Siellä te saatte hänet nähdä niin kuin hän teille sanoi. Eli aika jännästi nyt erityisesti tuolle, joka oli horjahtanut, Jumala puhuu ja Pietarille. Tässä mä sanon, ja Pietarille. Pietari, tule sinäkin mukaan. Oli enkelin kutsu. Jumala koetteli, että Pietarista tulisi vahva. Ja niinpä sitten Jumala rupeijakin ennalle asettelemaan Pietaria. Luettava tuosta Johanneksen evankeliumin 21, josta nyt on paljon oikea. 12. Eli 21 ja 12, hyvä 17 jälkeen. Jeesus sanoi heille, tulkaa einehtimään, eli Jeesus tälle on ylösnousemuksensa jälkeen liikkeellä. Mutta ei kukaan opetuslapsista uskaltanut kysyä häneltä, kuka sinä olet, koska he tiesivät, että se oli Herra. Niin Jeesus meni, otti leivän, antoi heille ja samoin kalan. Tämä oli kolmas kerta, jolloin Jeesus noustuaan kuolesta ilmestyi opetuslapsilleensa. Kun he olivat einehtineet, sanoi Jeesus Simon Pietarille, Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Eikö aika hurja olisi joku kuolleista, jota sinä oli tullut rakastavasi, jonka oli kieltänyt ja sanonut, että ja vielä oikein kirosana ja säästänyt, että en minä tunne sitä. Yhtäkkiä seissyi kuolleista nousseena eissä etupuolelle kysyi, että rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Mistä Pietari voi tietää, kuinka paljon toiset rakastivat? Pietari vastaa hänelle, rakasta, Herra, sinä tiedät, että olet minulle rakas. Hän sanoi hänelle, ruoki minun karitsoitani. Nyt Pietarille pikkuhiljaa alkaa hahmottu, mikä on se juttu, mitä varten Jumala hänet teki tämän maailman.
Jeesus sanoi hänelle taas toistamiseen, Siimon Johanneksen poika, rakastatko minua? Hän vastasi hänelle, rakastan Herra, sinä tiedät, että olet minun rakas. Hän sanoi hänelle, kaitse minun lampaitani. Eli varmaan tarkoitti ensinnäkin, että julista evankeliumia ja tee huolta niistä, kaitse. Jeesus sanoi kolmannen kerran, Simon Johanneksen poika, olenko minä sinulle rakas? Pietari tuli murheelliseksi siitä, että hän kolmannen kerran sanoi hänelle, olenko minä sinulle rakas? Ja vastasi hänelle, Herra, sinä tiedät kaikki. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Jeesus sanoi hänelle, ruoki minun lampaitani. Tässä tapahtuu ennalleen asettaminen, vaikka Pietari sinun elämässäsi täyttäyksiä. Vaikka sinun identiteettisi romahti, minä olen kieltäjä Pietari, minä olen kieltäjä Pietari. Ja Raamattu sanoo, että ei, minä valmistin sinut. Minä olen kieltäjä Pietari, ei kun minä valmistin sinut. Sitten Jeesus jatkaa siinä, että totisesti sitten joku toinen vielä jonakin päivänä lyöttää. Sitten luetaan varsin Gideonista, se on semmoinen jännä heppu. Oli kanssa Raamatussa, joka ei oikein tiennyt, että mikä hän mukaan on. Katsotaan Tuomarien kirja 6. Ja 11 jäi siitä. Herran enkeli tuli ja istui Ofran tammen alle, joka oli Abiesilaisen Joaan oma. Juuri kun tämä poika Gideon oli puimassa nisuja viinikuurnassa. Kuka tietää, miten, minkälainen on viinikuurna? Joo, ainakin mutsi on nähnyt, kun minäkin näin. Se on semmoinen tuolevyinen kallio hakattu amme. Sitten siinä on naru, mistä pidetään kiinni. Ja siinä voi olla kaksikin narroa. Ja sitten sieltä yhdestä nurkasta lähtee sen kalliosta se reikä ja ojaa sitten. Ja siellä sinne pannaan ruukkua. Ja Raamatussa muun muassa kerrotaan, että lauletaan kuin viininkorjuulaulu. Ja niinpä ne sitten, kun on pantu ne viinirypäilleet siihen viinikuurnaan. Se on semmoinen tuommoinen suunnille oli syypyvä, että minkä minä näin. Ja siihen sitten kaksi naista menneenä ottaa narusta kiinni ja rupeaa ja polkemaan ja hyppimään niiden viinirypäilleen ja täällä varoppajien välistä tirskahtelua. Ja ne laulaa samalla sitä viininkorjuulaulua. Ja sitten se viini valuu siitä pikkuhiljaa sinne sitä ojaa pitkin ja otetaan sitten talteen leipi. Jos et tiedä, mikä on leili, se on lampaan talja. Lammas on otettu takista poikki ja sijoittu nilikat ja ranteet, että se pitää sitten se tiinin siellä. Ja sitten pannaan siihen vähän solmua ja seinälle kiikkumaan ja siitä tullaan sitten joskus ihan väkeväin. Niin, tämmöinen oli se viinikuurna. Tämä onneton pojan polone oli siellä puimassa jyviä. Varmaan sen takia, että häntä luotaisi mies naiseksi, että ei kukka tulisi hätistelemään. Kävi minulla ajatus, en tiedä onko oikeassa, mutta kuitenkin se oli puimassa nisuja, siis viljaa siellä viinikuurnassa. Kun oikeasti se puima, missä puittiin, niin sehän oli niin iso, että sitä vejettiin aasilla ympäri. Ja sitten naiset istu siinä rein päällä, missä oli pieniä kiviä ja hakattu semmoinen puulavihta. Sillä ajettiin sitten ympäri ja kun tuuli kävi, niin akanat lensi ja jyvät rikkoutuivat siihen ja ne jää siihen paikalle. Niin tämän olisi pitänyt olla puimassa ihan oikeasti siellä puimatantereella, eikä viinikuurnassa. Sieltä se varmaan piti narusta kiinni, miten minä saan mun jyvät hajat. En tiedä, miten hän teki sen, mutta näin se oli. Minulle joskus joku sanoi näin, että kyllä meidän pitäisi raamatulliseen oppiin mennä tässä ehtoollisviinissä. Minä sanoin, että eipä siinä mitään, hakattaa tuonne jonnekin kalliin jokoon ja sitten tytöt polkemaan sitä joku saadaan. Sitten se viinimehu sieltä, niin tuupaan tänne sitä kaikki ja katsotaan kuinka moni teistä mä oppii sen. Niin
Minusta se semmoista väärää itse kuvastaa, että jos meidän pitäisi tehdä niin kuin silloin tehtiin. Ja kyllä kai me pikkusen saadaan eri tavalla kuin mitä mä sitten arvasikin. Kuinka moni teistä muuten jo ottaisi ehtoollisen, jos vaikka Lea ja Aino tuosta sipasisi sankkoon viirirypäleitä ja polkisi ne sinne uusiin? Minä. Siis ei kukaan. Piirin kaksoisin mäistä. Niinhän leikkää. Joo. Niin, tämmönen pikku välihuomautus. Niin, tämä Gideoni oli puimassa tämmöisessä paikassa sitten noita nisuja, eli viljaa. Ja sitten Herran enkeli tulee siihen ja sanoi hänelle, Herra olkoon sinun kanssa, eli siinä sota urho. Kyllä minusta mutta ei oikein paljon niin kuin urholta tuntuisi, kun siellä semmoisessa olosuhteessa olisin tekemässä jotakin. Mikä on se sinun juttusi? Missä tuntuu, että ei tämä olekin miestenkään eikä naistenkään hommaa, kumpa kukaan ei edes näkisi. Minusta tuntuu, että Gideon ajatteli näin. Niin Gideon vastasi hänelle, oi herrani, jos Herra on meidän kanssamme, niin miksi sitten kaikki tämä on meitä kohdannut? Ja missä ovat kaikki hänen ihmeelliset tekonsa, joita isämme ovat meille kertoneet sanoen, Herra on johdattanut meidät tänne Egyptistä, mutta nyt Herra on hyljännyt meidät ja antanut meidät Midianin kouriin. Silloin Herra kääntyi häneen ja sanoi, mene tässä voimassasi ja vapauta Israel. Minä lähetän sinut, oli se voima, missä joutui tämä mies lähtemään. Ja tähän se mahtoi katsoa, siinä on semmoinen metriä, puolitoista levittää viiniurna. Ja jyvät siinä. Jumala sanoi, että mene tässä voimassa siinä. Hän on niinku jauhoja käsissä ja muualla. Gideoni vähän temppuilla, hän on älyttömän kuullut itse tuntua, hän ei ymmärrä, että Jumala voisi tehdä jotakin hänen elämässään. Hänen näkemyksensä itsestään ja Jumalan näkemys hänestä oli todella kaunotoista. Gideoni vastaa hänelle, oi Herra, millä minä vapautan Israelin? Minun sukunihan on heikoin Manassessa ja minä itse olen kaikkein vähäisin isäni perheessä. Herra sanoi hänelle, minä olen sinun kanssasi ja sinä voitat, midianilaiset, niin kuin yhden ainoan miehen. Mutta hän sanoi hänelle, jos olen saanut armon sinun silmisi edessä, niin osoita minulle tunnustella, ettei sinä itse puhut minun kanssani. Älä poistu täältä ennen kuin minä tulen takaisin sinun luoksesi ja tuon uhrilahjani ja panen sen eteesi. Hän sanoi, minä jään kunnes sinä tulet takaisin. Ajattele keskustelua Jumalan hengen. Gideon meni ja valmisti vohlan, eefa mitä jauhoja happamattomiksi leiviksi, pani lihan koriin ja liemen pataan ja vei hänen luoksensa tammen alle ja pani ne tarjolle. Mutta Jumalan enkeli sanoi hänelle, ota liha ja happamattomat leivät, pani ne tälle kalliolle ja vuodata liemi, hän teki niin. Herran enkeli ojensi sauvan, joka hänellä oli kädessään, kosketti sitä sen kärjellä lihaa, happamattomat leipää, niin kalliosta nousi tuli, kulutti lihan happamattomat leivät, ja Herran enkeli katosi hänen silmistänsä. Jumala puhui vain Gideonille. Jumala sanoi vain Gideonille, minä lähetän sinut. Huomaatko, Jumala tarvitsi yksilön ihmisen. Sinut ja minut, jolle hän antaa erikoistehtävän. Gideonille annettiin tämmöinen tehtävä. Jumala sanoi, toimin näin. Ja sen jälkeen Gideon näki, että se oli Herran enkeli ja Gideon sanoi minua, oi Herra, Herra, kun olen nähnyt Herran enkelin kasvosta kasvoihin. Mutta Herra sanoi hänelle, rauha sinulle, älä pelkää, sinä et kuole. Silloin Gideon rakensi siihen Herralle alttarin ja pani sen nimeksi, Herra on rauha. Se on vielä tänäkin päivänä siellä. Miltä tuntuu? Ei se Jumala oikein halpaa tai meitä pitää. Sitten, kun meiltä tulee kysymään Jumala vaan, ja ole vain, eikö voisi joskus sanoa, että minä olen arvokas. Ja joskus, kun oikein nurjasti kohdella, niin se on, että kun ei kuninkaallisi se tuolikin kohdella. Ai miten niin kuninkaan. Raamattu sanoo sinä, että te olette kuninkaallinen papisto. Uskallatko sanoa, minä olen kuninkaan pappi? Sinä olet pyhä heimo.
Oletko sinä pyhä heimo? Olen. Minä olen pyhä heimo. Omaisuus kansa. Kaikki se tarkoittaa sitä, että Jumala tarkoittaa sitä. Mutta en minä monestikaan käsitä sitä, että Jumala voisi tarkoittaa sitä, että minun identiteetti on sairas. Sairas identiteetti voisi olla sitä, että Jumalan tarkoitus ja se, mitä koen, ovat kaukana toisistaan. On kyllä vaikea käsittää. Missä sitten muodostuu meille se semmoinen identiteetti, eli itsetuntomme? Eipä tarvitse kovin pitkälle mennä, kun ensimmäisen kerran lähdetään konttaamaan, niin meidän ympärillä on ympäristö. Mennään kansakouluun, on Suomen kansa, kotikylä, mikä on tehnyt meistä se, mikä meistä tuli. Ajattelepa, sinut tai minut olisi viety vaikka Kaarlekusta tai tänne kuningas Kaarlen hommi pienen vauvana. Mikä siitä olisi tullut? Tai jos minun mummoni, jonka olivat Stockmannin kauppaketjun omistaja, meidän on väkisellä liian vanhemmilta, että hän kasvattaa tuosta oman tytön. Niin mikä hänestä sitten olisi tullut? Tai mikä minusta olisi tullut, jos tämä suku olisi jatkunut? Minusta olisi tullut todennäköisesti ihan erilainen, eri juttujen tekijä, mutta Jumala salli, että minä olen se, mikä olen. Mutta että kaikki se ympärillä oleva juttu on muokannut minun sisintä ja ajattelumallia, niin minä olen vaan. Valitettavasti niin hyvin ja paljon ajattelen. Hyvä. Minun identiteettini muodostuu myös siitä, miten Jumala ilmaisee. Se vaikuttaa myöskin se, että kansa on tehnyt meistä. Mitä on sinusta kansa tehnyt? Minä muistan sen, kun ne sanoivat, että miehet eivät itke. Tulee semmoinen mykkäsuru, jossa itkee. Hammasta purren, käymme vastamäkin sirusurren. Eikä varmasti yhtä kyynyttä. Sitten ne sanoivat jousinopain Kainuulla, niin sä oot kuhmulainen. Niin. Tai helsinkiläinen, joka identiteetti nousi. Myöskin aika on tehnyt aika syviä jälkeä, jotka sota-ajan läpi tuli. Heissä näkyy sota-ajan heijastuma, jotka on nälkkää nähnyt, heistä on tullut. Mutta meidän oma henkilöhistoria on muokannut minua. Perhe, se miten perhe arvosti, sosiaaliluokka, omat saavutukset. Eihän se kun oikein kunnolla onnistui, niin se tuntui älyttömän mukavaa, että nyt mä oon sotauraa. Gideon ei tuntenut sotauraksi. Mutta suuri kysymys leijailee ilmassa. Miksi Jumala minut teki? Mikä oli tarkoitus minusta tulla? Minä muistan, kun minä aina pienenä sotta, minusta tuli isona insinööri. Mutta ei nyt ihan. Kato, kun minä koskaan kasvanut isoksi. Sen rafat ja latmaa. Niin. Mutta miksikä Jumala minut teki? Hän teki ihmiseksi. Hän teki minut sellaiseksi, jota hän voi rakastaa ilman ehtoja. Se, mitä me aidosti koetaan olevamme, ei välttämättä ole, mitä Jumala haluaa meidän olevan. Sen takia olisi hyväksi tuntea itsemme sen mukaan, kuin mitä Jumala sanoo? Mitä ihan oikeasti Jumala minusta sanoo? Hyväksy se ja kaikki muut ajatukset niin nakata pois. Toisaalta roomalaiskirjassa sanoo, että meidän tulee ajatella kohtuullisesti. Ei niin kuin Pietari pullisteli, että kyllä minä olen kova jätkä. Kun hän ei kuitenkaan ollut kova jätkä. Hän kielsi Jeesuksen. Hän kirosi oikein salatellen ja ääräpäätä työnteli tulemaan. Minä en tunne Jeesusta. Mutta vaikka me niin olisi tehty, niin Jumala kuitenkin tuo meille hetkeen, missä meillä elämä voi korjautua ja alkaa muutos, että me kasvamme terveeksi.
Kuka minä olen, se oli syvä löytää. Kuka minä olen, oli syvä ymmärtää. Koska Jumala ei kutsu meitä valmiina. Jumala ei kutsu meitä valmiina. On meidän sydän pikkuhiljaa alkaa elämään Jumalan sanan ja valon mukaan. Siitä kehittyy meidän ajatusmaailma, josta syntyy lopulta meidän tekoomme, meidän arvostuksemme. Ja meidän identiteetti pikkuhiljaa alkaa korjautua, koska Jumala voi. Sen takia, kun Jumala rupeaa ja voi ruveta korjaamaan meitä, niin joskus on ajatellut näin, että pitäisi miettiä hetki käyttäytymistä. Tunnistaa ne leimat, mitkä sanoo, sinusta ei ole mihinkään. Nousta sen päälle ja sanoa, että kyllä minusta on. Minusta on sittenkin. Tunnistaa se, mikä on tehnyt johtopäätöksen, mitä itsestäsi ajattelet. Todennäköisesti se oli joku väärin leimaaja, joka sanoi pienenä tyttönä ja poikana sulle ollessa, että sinusta ei tuu mitään. Minä luulen, että ei mekään aina rohkaista toisiin oikein viimeisenä. Sen takia meille jääpi vain, että anna isä heille anteeksi. Aina kun nämä väärät asiat tulee mielemme, ne väärät asiat ja leimat, niin viiän ne taivaiselle sanoo, että kuule, tämä ei ole kuva minusta. Tämä on joku toinen maailma. Anteeksi anto on joskus hyvin tärkeää, kun semmoinen, joka on loukannut ja mitätynyt meidät, käveli yli, puraset kengelle naamalla, sanoo, että ei sinusta ole mihinkään, niin sanoo, että isä, anna anteeksi. Minäkin anna. Me vapautamme itsemme edelleen kasvamaan sellaisiksi kuin Jumala meidän tarkoitti. Sen takia minä rohkaisen, ole ehdottomasti aito. Tuutko Emala ole? Saat sanoa sanankin ja moni. Saanko kerran lunta valkemaksi? Saanko kirkkaudestas kirkkauden? Pääsekö, o Jeesus, vapahaksi? Luonasta koitettu syntinen. Tätä tänään kysyn korpitiellä. Missä harppu hauras valittaa, ehkä aamulla jo luona siellä, katsellaan iät karitsaa, yössä korven harppuani soitan, jäinen tuuli särkee sävelen. Lankean taas jälleen nousta koitan, kotirannan rauhan tähyilen. Saanhan kerran lunta valkemaksi, saanhan kirkkaudestas kirkkauden. Pääsehän noi kerran vapahaksi. Luonnosta koitettu syntinen, pääsehän noi kerran vapaaksi. Luonnosta koitettu syntinen. Tässä laulun tekijä kysyy tätä. Ja tänä iltana voi joku kysyä, että pääsenkö minä sinne perille? Olenko minä valmis? Ja mulle tuli tuo ajatus, minkä Jeesus Nikodemuksen kanssa keskusteli, uudesti syntyminen. Ja jos olet epävarma, niin ota selvää. Eräissä hautiaissa oli ja puhuin tästä aiheesta, niin sitten oli ne omaiset ottaneet jäljestä puhuessa. Mitä se oikein tarkoitti sillä uudesti syntymisellä?
pelastukseen tulemisella. No eihän se ole sen kummempaa, kun sinä avioliittoon menet ja lupaudut, sanot tahdon. Näin sinä Jeesuksellekin lupaudut ja sanot tahdon ottaa sinut elämään ja vastaan. Että otapa selvää, että et sitten ole siellä väärällä puolella. Ja sitten tuli, että mitkä voi viedä sinne väärälle puolelle, jos ei uskota, kun saarnataan, niin kuin Noakin saarnas, eivät ne uskoneet, ne jäivät sinne hukkumaan. Ja sitten se yhden leiviskä omistajakin, niin hän kätti sen, hän ei toiminut sillä, niin hänet hylättiin. Ja sitten oli se yksi, hänelle ei ollut hääpukua, niin hänetkin hylättiin. Ja mitä Jeesus sanoi siellä viimeisellä tuomiolla, kun minun oli jano, te ette antaneet minulle juoda, kun minä olin nälkäinen, ei ruokaa, sairas, ette käyneet katsomassa, vankilassa, ette tulleet sinne. Ja näin siellä viimeisellä tuomiolla, kun ollaan, niin niille vasemman puoleisille annetaan tämä tuomio, mutta oikean puoleisille te kävitte, te annoitte, te olitte siellä ja niin edelleen. Että nämä on niitä asioita, jotka voi estää pääsyn sinne taivaaseen, mutta me itse teemme niitä ratkaisuja. Sitten tuli sunnuntaina mulle eräs vieras, kerron sen vielä tässä. Niin hän kertoi, hänellä oli sellainen ystävä, jolla oli kauheat näitä pakkoliikkeitä ja kaikkea tällaisia. Ja sitten hän oli uskova. Hän oli ihmetellyt, mistä tämä johtuu. Ja hänen miehensä, että mistä tämä johtuu, nämä pakkoliikkeet. No hän oli mennyt sitten sielunhoitajan luokse ja siellä oli sitten käyty hänen elämää, menneisyyttä, sukua. Niin siellä oli hänen vanhemmillaan, ukkeilla, mummoilla ja kaikilla näin. Siellä oli harrastettu noituutta ja kaikkea tällaista. No he oli sitten käyneet Jumalan eteen ja pyytäneet Jumalalta anteeksi näiden menneiden ihmisten tekoja. Danielhan rukoili näin myöskin, että me olemme tehneet syntiä. Koko Israelin kansa, me emme ole kuulleet sinun sanojasi, emme ole tehneet niin kuin Jumala. Daniel rukoili ja näin nämäkin olivat rukoilleet ja sitten pyytäneet Jeesukselta syntejä anteeksi ja näin edelleen rukoilleet ja kiittäneet, niin pakkoliikkeet kaikki oli jääneet pois. Jumala oli parantanut. Ja rukous ja löytyminen. Rakastaa Isä, sinä tunnet tänään iltana jokaisen kuulijan. Sinä tiedät, jos meidänkin suvuissamme on tällaista, niin me pyydämme anteeksi. Me haluamme nöyrtyä, sillä itsekin olemme tehneet syntiä. Kiitos Jeesus ja sinun parantava käteesi voi koskettaa jotakin tänäkin iltana. Se voi parantaa, mutta jos joku ei vielä tunne Jeesus sinua, niin anna hänen ottaa tämä askel, minä tahdon Jeesuksen elämääni uudesti syntyä elävään toivoon. Kiitos Jeesus, siunaa tämän illan kuulijat, siunaa ne, jotka sillä kodeissaan kuuntelevat, siunaa heitä erikoisesti ja avaa heidänkin silmät ymmärtämään ja käsittämään, mitä on pelastus, mitä on, kun Jumala kohtaa ihmistä ja parantaa ja auttaa tässä raihnaisessa ajassa, jossa me nyt elämme. Kiitos Jeesus, tahdot siunata jokaista kuulijaa Jeesuksen nimessä. Aamen. Haluttaanko me olla ollut yhdessä? Kerättäänkö kolehti? Kello on 113.
minut kurjannan irrointi kappleistamaan, sekä harmoon suuren antoi. Meri tuo, joka ristillä vuotanut on, minun syyni ja syntini poisti, teki orjasta Herralle kelvollisen, valo sieluni silloin poistin. Älä Jeesuksen hoitosta riemuitassaan, vaikka köyhänä tietäni kuljen. Kerran aarteen taivassa suurennassaan, maassa silmäni kunna suljen. Saapui kohta jonolta maahan, minun taivaan kaupunkin uuteen. Silloin kiitoksen riemulla yhtyässään, sekä voittajan tuonut suureen. Jännä, kun todella luen ihan sitä Raamattua, niin aina eteenpäin ja sitten monelta suunnalta vanhasta testamentista psalmia ja uutta testamenttia, niin sieltä niin jännästi tulee aina sille päivälle ne samat asiat. En ymmärrä sitä, mutta näin se vain Jumala todistaa monen suun kautta, monen kirjoituksen kautta. Nyt on Jobin kirja menossa mulla tuossa, niin siellä 7. luku, 7. jae. Muista, että minun elämäni on tuulen henkäys. Minun silmäni ei enää saa onnea nähdä. Job oli siinä tilanteessa, että kaikki oli mennyt. Niin hän näin koki, että muista, että minun elämäni on tuulen henkäys. Minun silmäni ei enää saa onnea nähdä. Sitten Luukas 6:20. Ja hän nosti silmänsä opetuslastensa puoleen ja sanoi: autuaita olette te, köyhät, sillä teidän on Jumalan valtakunta. Autuaita te, jotka nyt isoatte, sillä teidät ravitaan. Autuaita te, jotka nyt itkette, sillä te saatte nauraa. Autuaita olette te, kun ihmiset vihaavat teitä ja erottavat teidät yhteydestään, ja herjaavat teitä ja pyyhkivät pois teidän nimen ikään kuin jonkin pahan, ihmisen pojan tähden. Minä tuossa aamulla joudun ajattelemaan sitten ihan tätä, että kyllä minussa olisi aihetta minunkin tähden pyyhkiä pois nimen ja laittaa pois syrjää ja kaikkea tätä. Se identiteetti tuntuu olevan aika alhaalla, että näinkin olisi ihan oikein, mutta uskon, että myös ihmisen poja, hän asuu minussa. Mulle tuli sitten kuitenkin, että
että kyllä minua herjataan Jeesuksenkin tähden, ei vain omien tekojeni tähden. Mutta voi teitä, te rikkaat, sillä te olette saaneet lohdutuksenne. Voi teitä, kun kaikki ihmiset puhuvat teistä hyvää, sillä niin tekivät heidän isänsä väärille profeetoille. Tätäkin mieti, että tässäkin voisi ajatella niin, että aika paljon hyvääkin saa kuulla, ainakin eessäpäin saan kuulla hyvää. Ja sanotaan, että tuota, voi sinua olla hyvä ja ihana. Mutta tuota, toisaalta saan kyllä nyt kokea sitäkin, että saan olla profeetta myös. En usko olevani väärä profeetta. Jumala on niin paljon puhunut sanansa kautta ja sanansa aukassu, että uskon, että hän on tehnyt sen, en minä itse. Mutta teille, jotka kuulette, minä sanon, rakastakaa vihollisia, niin tehkää hyvää niille, jotka teitä vihaavat. Siunatkaa niitä, jotka teitä kiroavat. Rukoilkaa niiden edestä, jotka teitä parjaavat. Aikamoinen läksy. Se on todella näin, se on sen, mutta ei meistä itsestä ole, mutta Jeesus kun asuu meissä, niin tämä onnistuu. Jos joku lyö sinua poskelle, tarjoa hänelle toinenkin. Ja jos joku ottaa sinulta vaipan, älä häneltä kiellä ihoskastasikaan. Sillä ei ole, ja nyt pompattaa, ja sitten nämä on täältä Luukkaan evankeliumin 6. luvusta. Nämä sitten mennään jo tuonne 43 jakkeeseen. Markku puhui niistä puista. Niin puhui Herra minullekin tänä aamuna. Sillä ei ole hyvää puuta, joka tekee huonon hedelmän, eikä taas huonoa puuta, joka tekee hyvän hedelmän. Sillä jokainen puu tunnetaan hedelmästään. Ei hän viikunoita koota orjan tappuroista, eikä viine rypäleitä korjata orjan ruusupensaasta. Hyvä ihminen tuo sydämensä hyvän runsaudesta esiin hyvää, ja pahaa tuo pahastansa esiin pahaa, sillä sydämen kyllyydestä suu puhuu. Miksi te huudatte minulle, Herra, Herra? Ettekä tee, mitä sanon? Eva just puhuu siitä, eikä niin. Psalmi 35:7. No, minä luen tämän ensin. Sillä syyttä he ovat virittäneet verkkonsa minun eteeni. Syyttä he ovat kaivaneet minun sielulleni haudan. Tulkoon hänelle turmio aavistamatta. Tarttukoon hän virittämänsä verkkoon, langetkoon siihen surmaksensa. Mutta minun sieluni iloitkoon Herrassa. Kaikki minun luuni sanokoot, Herra, kuka on sinun vertaisesi, sinun, joka vapahdat kurjan väkevämmästään, kurjan ja köyhän raastajasta, niin kuin Markku puhui siitäkin. Väärät todist... Niin, minulla tässä verkosta tuli mieleen, kun tuota, eilen katselin Facebookia ja siellä oli semmoinen järkyttävä video, jossa oli meri, siinä puu sieltä pisti merestä ja oksa siinä, ja siinä oli kukaan joku pelikaani tai tämä haikara, semmoinen pitkäkaulainen valkoinen lintu, kiinni jollakin kietoutunut suustaan ja nokastaan ja päälle, roikku siinä voimattomana. Ja siihen tuli sitten vene, jossa oli kaksi miestä, ja se toinen niin kun ojensi kätensä sitä lintua kohti, niin se rupesi läpistelemään, menemään kauemmas, että älä koske minun, niin kun pelkona oli. Mutta tämä mies vaan tarttui sitten niin kun tähän lintuun ja napsi niitä verkkoja sen suusta, että se pääsi sitten hengittämään ja tuota, siihen venneeseen sitten. Kaikki otti irti hänen siitä linnusta.
Niin, niin se lintu lähti iloisena lentämään. Mulla niin kuin puhuu se tavattoman paljon siitä, että miten me voidaan joutua, ja minäkin olen joutunut sieluvihollisen verkkoihin aikoinaan ja siellä maailman merellä. Merellä siellä on sieluvihollinen niitä verkkojaan asetellut ja olin tarttunut niihin, mutta kuinka sitten tuli Jumala, Jeesus ja Isä siinä venheellä siihen minun tyköni elämään ja päästi minut niistä palloista irti. Ja minä olen tänä päivänä vapaa Jeesuksessa sitten, että ei anneta itseämme niihin verkkoihin enää sitten. Niin kuin sisar ihanasti siellä Facebookissa myöskin sanoi, että ei anneta sitoa itsemme enää niihin verkkoihin, ja eikä meidän tarvitse kenenkään verkkoihin enää, ei ihmisten, eikä omaankaan, eikä sieluvihollisen, tulipa nimistä tahansa, niin niihin verkkoihin enää antaa itsemme kietoa. Ja siinä psalmin otin vielä näin jatkuu 11. Jae. Väärät todistajat astuvat esiin. He minulta tutkivat, mitä minä en tiedä. He palkitsevat minulle hyvän pahalla. Minun sieluni on orpo. Se voi tuntua kyllä elämässä joskus näin. Sellainen psalmin kohta. No sitten, korkea Veesu jälleen ihanasti sanoi näin. Kaunis kuin Tirsa olet sinä, Ahlamaani. Suloinen kuin Jerusalem. Peljättävä kuin sotajoukot. Kuka on neito, joka ylenee kuin aamunkoi, kauniina kuin kuu, kirkkaana kuin päivän paiste, peljättävänä kuin sotajoukot. Kaksi kertaa samassa luussa, peljättävänä kuin sotajoukot. Mä siinä sitten jälleen eilen tuli ajatus Facebookiin. Siellä oli semmoinen vähän vitsikäs kuva, jossa vanha mummu tämmönen näin ajoi moottoripyörällä hirveätä vauhtia, ja siinä sanottiin, että ole pelotta sinä, pelottomasti sinä. Ja minä luin ensin, että ole peljättävästi sinä. Ja minä kuulun myöskin näihin motoristeihin sillä tavalla, että olen jäsenenä tässä Gospel Ridersissä ja olen ollut siinä mukana työssä jonkun verran. Ja minä luulen, että jos minä moottoripyörän selkään pääsin ajamaan, niin minä olisin aika peljättävä. Mutta jotenkin tämä kuitenkin lohdutti minua siinä mielessä, että kyllä Jumala sanoo myös, mitä me olemme peljättävä jo sotajoukot. Kuka meitä pelkää? Sieluvihollinen. Jeesus on voittanut me ja hän on tällä keinon meidät ylentänyt. Uskotaan tämä. Me olemme kaunis kuin Jerusalem. Ei ole, vaikka olisi vähän luumun oloinen kuin jossakin kotissa korkea Veisu sanoi, että sinun muumasi on kuin nisukeko ja minä kun itteni katon, niin se on kyllä se pullataikin aina sähtänyt ihan kurttuun. Ja no niin, nämä tämmöisiä ajatuksia täällä minulla. Mutta olen kokenut siinä juuri siinä vaiheessa, kun Jumala tuli lehdellä sinne minunkin elämään ja vapauttamaan minut. Ja elämä vei eteenpäin ja minä jossakin vaiheessa jopa koin, että Jumala kaasi minut ja minä tulin tuonne yksi iän sitten, mutta se on tänä päivänä myöskin näin tapahtunut. Aavistamattani asetti sieluni minut jalon kansani vaunuihin. Ja minä sanon tänä päivänä, että minä pysyn siinä yhä tiukemmin kiinni siinä venheessä, reunoista kiinni kaksin käsin pidellen, enkä lähde pois, ellei ihan nyt. Ainakin tämä on tänään päivän mieli. Kuljen tämän jalon kansan vaunuissa teidän kanssanne yhdessä Jumalaa palvellen ja eteenpäin kulkien. Ja mitä hän nyt sitten tekeekään meidän kauttamme, minun kauttani, mutta yhdessä teidän kanssanne. Aamen.
avaamaan meidän viimeistä laulua tai jotain, että me sitten voisimme tehdä rahaa. Jälleen on aika toivotella siunausta meille kaikille ja Jumalan varjelusta elämäsi ylle. Jos sulla on siellä rukkousaiheita, niin nappaa sivulle joku merkintä itsestäsi. Minä ainakin siunnaan sinua ja aina peukutan sitten, kun olen siunannut. Jumala puhuu vuosia sitten verkostautumisesta Suomen kansan ylle ja vasta hiljattain minä ymmärsin, että meillä on todella hyvä rukkousverkko Suomen yllä. Muistetaan myöskin tätä rakasta kotimaatamme ja pidetään toisistamme kiinni vaikka näin Facebookin tai internetin välityksellä. Ei unoheta siunata tätä kotimaatamme, että rauha säilyisi. Jeesuksen nimessä ole siunattu ja Mäkisen Erkki tulee lauantaina sitten, niin pysytään kanavalla.